Kekkonen Talk Show. Kekkonen Talk Show. Oikein hyvää iltaa, arvoisat ihmiset. Minä olen Kekkonen. Ja tämä on Kekkonen Talk Show! Minä saan ohjelmastani paljon palautetta YouTubelaisilta. Mutta tulee sitä myös järkeviltä ja fiksuilta ihmisiltä. Tässä seuraavassa osiossa käydään näiden YouTubelaisten kommentteja läpi. Kekkonen vastaa. Pappa jo tässä ilmoittaa, kuinka tästä olisi osaavissa käsissä saatu oikein vitsikäs video. Osaavissa käsissä sinustakin olisi jäänyt vain märkä läntti lakanoille. Mutta sekin meni ihan päin vittu. Pasi vaan kommentoi. Olisit nyt lopettanut ajoissa. Tää on helvetin huono. Minähän olen erittäin tunnettu siitä, että osaan lopettaa ajoissa. Viime jaksossa Masa Niemestä esitetty vitsi on aiheuttanut paljon harmitusta ja mielipahaa. Esa, pahoittelut ystäväsi Masan poismenon johdosta. Se oli aika surullinen tappaus. Nythän ei näyttele enää pätkääkään. Nimimerkki Jimmy Rock on yksi mielensä pahoittaneista. Mukavaa tehdä huumoria ihmisen kustannuksella, joka teki itsemurhan. Tiedätkö, millä on 2 päätä, 6 jalkaa ja 6 kättä? Nirvanalla. Savusilli Jack kommentoi tähän, että maailman käytetyin vitsi, joka ei ole edes hauskaa. Tiedätkö, Jack, mikä on maailman käytetyin vitsi? Mutsis. Kekkonen vastaa. Tänään minulla on vieraana mies, joka tunnetaan televisiotähtenä, dementikkona ja legendaarisena ylikomissaariona Pasilan poliisiasemalta. Toivottakaa tervetulleeksi Rauno Repomies. Tervetuloa. Kekkonen, siinä vasta presidentti. Dementiapäissään myllykirjoita lähetteli. Kaikkia saatanan tunareiksi ja paskahousuuksi haukkui. Hieno mies. Kiitos. Ja Martti Ahtisaari. Ainoa Suomen presidentti, joka on Nobelin saanut. Ei tarvitse muistuttaa. Niin, nolosti jäi Nobel-pysti saamatta Kekkoselle. Puheenkin jo Kekkonen kirjoitti ja akatemia kiitti. Joka ilta itki itsensä uneen pystiään miettien. Nobel! Voi Jeesus sentään. Mutta hieno oli myös Ryti. Linnaan meni isänmaan puolesta, siellä vettä ja leipää söi. No ei syönyt pelkkää vettä ja leipää. Vettä ja leipää söi. Juhlapäivinä söivät käpyjä. Joka aamu perse raiskattiin suihkuniloissa. Ei perse raiskattu hienoa miestä! Vähän ehkä pyllylle tapudeltiin puolin ja toisin, mutta hyvällä miehekkäällä tavalla, kuten meillä nuorena poikakoulussa. Se oli ihanaa aikaa, ihanaa pyllyn lätinää. Ei ollut Ryti-homostelija! Tai enhän minä sitä voi tietää. Saattaa olla, että Ryti siellä kaapissa homosteli. Rydin kanssa minäkin voisin mennä kaappiin. Vähän homosteltaisiin siellä kaapissa sitten. Rauno. Vähän fisteltaisiin siellä sitten sille kivasti. Lääkkeet. Up in the ass of Rauno! Lääkkeet! Mutta hieno se on tämä Kekkonenkin. Mihinkäs me jäimmekään? Sanoin tervetuloa. Kiitos. Tänään on paras talk show-ohjelma, mitä televisiosta katson. Ja ainoa. Miten ovat eläkepäiväsi menneet? Huonosti. Bingosta en voittanut 2 vuoteen mitään. Sitten tuli Venäjä, sitten tuli korona, sitten tuli taas Venäjä ja sitten tuli Sanna. Et voi verrata entistä pääministeriä koko maailmaa piinanneeseen vitsaukseen. Taikka koronaan. Vertasin jo. Festareilla juhlia ja huumeita vetää. Olavi Uusivirran kanssa teltassa vehtailee. Vähän rimminkiä harrastavat siellä sitten.
Toisella kädellä kaivaa kutsin kassista ehkäisyvälineitä. Toisella lähettelee tekstiviestejä Saksan Scholzille. Minulla on radiollinen rajaton liittymä. Ei maksa minun tekstarit miljardeja. Kyllä pääministerilläkin saa olla iloa, valoa ja hauskuutta. Ei ole arvokasta. Minä näytän, mikä on arvokasta. Nyt seuraa dia-esitys. Tässä on presidentti Mannerheim. Tuo on sinun vaimosi alasti Majorkalla. Mitä? Väärät tiat. Jumalauta! Lomatiat! Ette katso minun vaimoani. Ette himoitse hänen hekumallista poveaan, jonka lempeään syleilyyn Rauno iltaisin heittäytyy. Asiaan! Äänimies, soita jotain isänmaallista. Tässä on presidentti Mannerheim. Tuo on joku mies alasti hevosen selässä. Presidentti Mannerheim alasti hevosen selässä. Arvokkaasti presidentti-instituutiota edustaen, eikä lainkaan murentaen. Tässä on Kekkonen, alasti saunassa televisiossa parhaaseen katseluaikaan arvokkaasti. Äänimies, nyt laita jotain klassista, missä on hassun hauska koominen taustavire, jolla alleviivataan seuraavan dian naurettavaa surkuhupaisuutta. Ja tässä on Sanna. Kansainvälisen uutiskynnyksen rikkoneessa lehtikuvassa Suomi kuvaa kirkastaen, tissivakoa vilautellen, pääministeri-instituutiota romuttaen. Instituutiot romuna. Esitys on päättynyt. Olen puhunut. Jag hartalat! Jännästi ironian avulla todistit tässä ihmisten ilmeisen kaksinaismoralismin. Että mitä tähän? Osoitit, kuinka johtavassa asemassa oleville miehille ja naisille on eri säännöt. Ei! Romuttunutta instituutiota teille tässä esitin. Jumalauta! Johtajan pitää olla vanhempi mies ja mieluiten kalju, kuten tämä nuori herra Kekkonen tässä. Nyt tämän nuori herra Kekkosen rakko ilmoittaa, että on mainoskatkun paikka. Pysykää kanavalla. Kauan odotettu Kekkonen Talk Show Soundtrack on nyt täällä. Estonia. Se oli laiva kuin unelma. 11 kappaletta täyttä tykitystä ja korvahunajaa. Media ja kriitikot lisää. Saatavana hyvin varustetuista Anttila tavarataloista. Ja Spotifysta. Miten? Spotifysta myös. Ja Spotifysta myös. Maan hiljaisuudessa vieras usko vaati sijansa. Show yourself, friend. Kansainvälinen suurtuotanto. Ei perseraiskattu hienoa miestä. Vähän ehkä pyllylle taputeltiin. Tällä kanavalla Tervetuloa takaisin. Rauno, teit pitkän uran poliisivoimissa. Koko Helsingin maine on ollut minun raamikkaalla harteillani. Ei ole sattumaa, että minun aikanani Helsingistä on tullut se huumausaineiden ja katujengien riivaama dystopia, joka se nykyään on. Katujengeistä pitikin kysymäni, että... Ei ole Suomessa katujengejä. Taponen kertoi. Mutta juurihan sanoit, että... Hielomies Taponen. Twitterissä politiikkaa tekee. Poliittisesti sitoutumaton valtion virkamies. Ei keikuta venettä. Ei tipu repumies veneestä. Ei tipu hallitus veneestä. Siellä vähän keikutellaan, mutta vähän pysytään kuitenkin pinnalla. Siellä vähän hukutaan sen. Sitten siellä hukuksissa opetellaan uimaan. Ketä nämä kaduilla maleksijat sitten ovat? He ovat syrjäytyneitä, näköalattomia ja hämmästyttävän hyvin pukeutuvia nuoria, jotka kaipaavat vain kivoja pelihetkiä. Joskus siellä sitten vähän leikitään 10 tikkiä kaulalla leikkiä. Tai anna puhelin tai mä otan sen väkisin leikkiä. Sekä suosittua, sillä pöllityllä puhelimella kuvataan nöyryytysvideo ja laitetaan se someen koko kansan töllisteltäväksi leikkiä. Eivätkä ole missään tapauksessa ulkomaalaisia. Tai vaikka oiskin, niin jotenkin se on kuitenkin suomalaisten syy. Anteeksi, mitä? Ei ole minun säännöt, mutta niillä säännöillä pelataan. Kyllä ulkomaalaistaustaisten rikoksista on voitava keskustella ilman vähättelyä, kärjistyksiä tai ylilyöntejä. Heti kärjistetään ja ylilyödään. Sitten vähätellään, sitten taas kärjistetään, sitten pikkasen vähätellään, kunnes kunnolla ylilyödään. Home run!
taisi tulla takalaiton. Ennen sai ulkomaalaisia ja vähemmistöjä pilkata, ja kaikki voivat hyvin. Paitsi ne ulkomaalaiset ja vähemmistöt. Ne ei voivat huonosti. Siellä työstelivät ja homostelivat kaiket päivät. Kaapissa sitten fistailivat. Hei! Miksi menee minun aiheeni aina homosteluun? Olisiko sinulla Timo Soini-syndrooma? Onko se vakavaa? Pitääkö ottaa lääkkeet? Timo Soini-syndroomasta kärsimän on tärkeää tietää, mitä värkkejä ihmisillä on haarovälissään ja mitä he niillä värkeillään tekevät. Milloin, miten, missä ja kenen kanssa. Jumalauta! Päivän selvä Timo Soini-syndrooma! Kaikki ajatukset pyörivät värkeissä. Etenkin, jos niillä homostellaan. Kaiket päivät homoja mietin. Ei ole tervettä käytöstä. Ei ole järkevän, tasapainoisen aikuisen ihmisen käytöstä tällainen. Sellainen on Timo Soini-syndrooma. Kenen mukaan se on nimetty? Aikamme alkaa olla lopussa. Ei pidä paikkaansa. Lääkäri antoi 3 kuukautta. 5 vuotta sitten. Haluaisitko vielä sanoa tähän loppuun jotain? En! Koska mitään ei saa enää sanoa. Sinä olet tässä onnistunut loukkaamaan useita ihmisiä ja ihmisryhmiä. Kenenkään sinua estämättä. No se on kyllä kieltämättä aivan totta. Minähän tässä puhun ihan mitä sylkisuuhun tuo. Ihan huruukkona tässä painan menemään. Mitä sekavampaa settiä vedän, sitä enemmän nuotolla painaa tilaus- ja tykkäysnappeja. Tässä kaikki tällä kertaa. Saako laulaa laulu? Et missään tapauksessa. Olen kuullut kun laulat, enkä halua menettää katsojia. Ei se mitään, laulaa silti. Pidä kaksin käsin kiinni vallasta niinku. Kekkonen! Haluan olla sekaisin ja vetää lääkkeitä niinku. Mihinkäs te minua oikein vietä? Irvin, olisiko sinulla jotain ralleja esittää meille? Kato Urki, kun mulla on vapaa päivä. Mä tulin ottamaan friendien kanssa vähän kuppia, niin eihän me nyt humalassa vedetä. Eihän ohjelmaa voi ilman musiikkiesitystä lopettaa. Ota vaikka sellainen DJ. Mikäs helvetti se sellainen on? Se on sellainen kaveri, joka nynsii muitten biisit. Painaa keikoilla play-nappia ja käärii samalla hirveät kasat massia. Eikä edes laula mitään. Ja tossahan sulla yksi sellainen sattuisi olemaan. Perkele. Ois sittenkin pitänyt ottaa se repomies. No, anna mennä nyt sitten. Minä olen Kekkonen ja tämä oli Kekkonen Talk Show. Hyvää illanjatkoa. Sheikkaa sitä kroppaa ennen kuin se droppaa. Kun minä sanon party, te sanotte time. Party, party, get in line. Vielä yhdet ja sitten laskut. One more shot and the lights go out. Koko talo messiin, tiputaan se biitti. Everybody in the house, drop that beat. Dugu dugu ding dingu ding ding ding. Kädet ylös. Rukiver. Kädet alas. Dugu dugu ding dingu ding ding ding. Heiluta jos nappaa. Käsiä, Liikuta ja pumppaa. bodia. Kun minä sanon hei, te sanotte ho. Hei, ho, hei, ho, hei, ho, let's go. Koko talo messiin, tiputa se biitti. Everybody in the scene, drop that beat. Kädet ylös. Rukiver. Kädet alas. Dugu dugu ding dingu ding ding ding.
Kekkonen Talk Show. Kekkonen Talk Show. Kuka sekavia juttelee? Kuka vanhoja muistelee? Repomiehen Rauno Repomies. Joka sunnuntai-iltapäivä tällä kanavalla. Mikäli VHS-nauha saapuu ajoissa maahan.